esatto. Joku tänne yhdet lisää tänne. Niin tota, kyllä se pää tulee sieltä sit itsestään jo mukana. Tuu Saramin kaverit tuohon. Mistä se Mikko meni? Mä kerron. Ensimmäiset on tota niin, mä luulen, että se on se valkoinen. Joo. Valkoinen pönttikkä, ne on nipussa siinä. Siihen ei mene kuin kaksi tohon päähän. Ja ne köydet tulee rantaan kiinni. Antakaa sitä löysää. Sitten tota niin. Pienemmäksi väli vai? Samalla lailla kuin äsken. Hyvä tää. Sitten saa juu. Pitäis se lousumaan vai? No niin, mennään kerralla. Yksi. Arvaa, ettei kun varpaa. No niin, yksi, kaksi. Joo. Tota. Seis. Meidän piti panna toi siihen kyytiin. Nyt tänne on asennettu uudet lukuvalot. Se katkaisi jo tässä. On tossa. No. Hienosti toimii. Meillä on katketa. Meillä on toisen ollessa otteeseen. Kuvaa nyt. Tervetuloa. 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 Terv
Herra Jumala. Joo, vähän. Tällä pitää lyödä. Joo. Meri on tuonut tänne paljon kaislaa talvella. Täällä on aikamoinen siivo täällä etelärannalla. Tässä on neljä naista. Neljä naista määrätty tähän hommaan. Täytyy ne tulla se meidän pressun kanssa, että silläkin saadaan vetää niitä kaislaa tuonne vähän kauemmaksi. Oletan, että tuonne kiven viereen tuonne niitä ehkä voidaan viedä.